Joo, eli lämpimästi tervetuloa. Eli museojohtaja Merja Marin tässä vähän alkusekoilee. Eli meillä on ollut teknisiä ongelmia, eli tosiaankin ei striimiin ei saatu ääntä, eli tämä nyt tallennetaan sitten tallenteena, että tulee ulos myöhemmin, mutta ei saatu ääntä kuulumaan sitten linjoilla oleville. Valitettavasti ensimmäistä kertaa sattuu tällainen ongelma, mutta sillehän emme mitään voi. Tästä huolimatta lämpimästi tervetuloa ja erityisesti teille, jotka olette päässeet tänne paikalle ja erityisesti puheenpitäjille, että odotetaan mielenkiintoista iltapäivää. Ja meillä on teemana ympäristö, eli tarkastellaan sitten vähän eri näkökulmilta tätä ympäristöasiaa. Ja ensimmäisenä käyttävät puheenvuoron Voitto Kontkanen ja Arto Hakola, tai he ovat yhdessä tehneet tämän esitelmän. Arto taitaa pitää tämän, mutta että Voitto on tässä kuuntelemassa, että kaikki asiat tulee oikein sanottua, eikö niin? Lämpimästi tervetuloa. Ole Arto hyvä. No niin, hyvät kuulijat. Meille on tullut tällainen aihe, eli kaivoksen vaikutus Outokummun ympäristöön. Ja ensimmäisessä kuvassa, joka kertoo tästä kartasta, minkälaisia näitä maatiloja oli tällä paikalla ennen kuin tälle tapahtui minkäänlaista toimintaa. Tuossa pienessä kuvassa näkyy Outokumpu, eli siinä on kumpu ilman metsää, ja sehän oli poikkeus täällä Pohjois-Karjalassa. Yleensä vaarat ovat metsän peitossa. Se oli oudon näköinen kumpu, ja se nimitettiin Outokummuksi aikanaan. Siitä sai nimensä Outokumpu osakeyhtiö, joka suurelta osin teki tätä kaivostyötä täällä. Siitä sai myös myöhemmin kaupunkiin nimensä Outokummun kaupunki. Seuraava kuva. Ensimmäiset näkyvät merkit luonnossa oli malminetsinnässä, kun malminetsijät olivat päätyneet tälle paikalle. Haettiin paljasta kalliota ja malmin puhkeamaa, mutta sitä ei löydetty, vaan kairaamalla 17.3.1910 löytyi malmi. Seuraava näkyvä kohde, mikä luonnossa oli, että täällä alkaa tapahtua kaivostoimintaa, oli ensimmäiset avolouhokset. Tännehän syntyi 2 pientä avolouhosta, Kumpu P:lle ja Kaasilaan. Tässä on Kaasilan avolouhoksen. Täällä malmi nostettiin tätä vinoa rataa myöten ylös maanpinnalle, ja se oli raakamalmia. Siitä valittiin parhaat osat pesemällä malmia ja sitten viemällä sitä maailmalle. Seuraava kuva. No vuonna 1913 oli rakennettu Kummunlaelle tämmöinen pieni kuparisulatto. Se oli suuri ihmetys tällä alueella, kun ei koskaan oltu nähty näin isoja rakennuksia. Tämä on tehty hirrestä siihen aikaan. Kummun päällä oli murskaamo. Sinne malmi nousi täältä Kumpu P:n avolouhokselta. Sen jälkeen on ollut pieni malmisiilo, sitten pasottamo, liuottamo ja sitten elektronyysi. Eli tervetuloa, täällä on
johtajalle ihan ensimmäinen paikka. Ja tämä menetelmä, joka silloin oli käynnössä, ne on pääasiassa samanlainen kuin nykyisinkin malmia jalostetaan. Siinä on samat vaiheet sillä lailla, että ei ole sitä raakaa mekaanista erotusta, vaan on suoraa, kun on malmi louhittu, niin lähdettiin sitä jalostamaan ilman, että tehtiin rikastetta. Seuraava kuva. Vuonna 1928 siirryttiin sitten todellista teollisuustuotantoon. Eli tänne rakennettiin pystykuilu ja rinnerikastamo. Ja kun näette tässä ympäristöstä on kokonaan hävinneet kaikki puut tästä lähiympäristöstä, sen aiheutti tämä pienen sulaton rikki kaasut, jotka tappoivat kaikki mäntypuut, uusia mäntypuut tästä ympäristöstä. Ei kovin kaukaa, mutta sillä oli tietty vaikutus tähän ympäristöön. Seuraava 10 vuotta eteenpäin, vuonna 1939 valmistui nämä Mökkivaaran laitokset, ja siinä ihmetystä ja tällä paikkakunnalla herätti se, että malmi, joka nostettiin tästä kuilusta ylös, murskattiin ja kuljetettiin tuonne vanhalle rikastamolle köysirataa myöten, eli siellä kulki tällaiset vaijerien varassa pienet kipot, jotka täytettiin täällä Mökkivaaralla ja purettiin sitten siellä vanhan rikastamon siiloihin. No taas mentiin 10 vuotta vähän reilummin, 15 vuotta eteenpäin, niin valmistui nämä Keretin laitokset, ja tämän seurauksena sitten niin jäi käytöstä pois malminlouhinnan ja rikastuksen osalta tämä vanha rikastamo, vanha kuilu ja Mökkivaaran kuilu. No, seuraava kuva osoittaa sitten, että minkälaisia jälkiä luontoon jätettiin. Tässä näkyy tämä Outolampi, mihinkä kerättiin tältä vanhalta rikastamolta kaikki se aines, joka jäi malmista, kun malmista otettiin pois kaikki se materiaali, joka oli niin sanottua tuottavaa mineraaleja. Ja Keretin malmihan oli, tai Outokummun malmihan on semmoinen, että siitä saatiin 60% otettua talteen. Ja 40% oli lähinnä kvartsihiekkaa. Ja mihinkä se sitten läjitettiin, niin se läjitettiin tänne Outolampeen. No, sen aikainen tekniikka oli sitten semmoista, että jos saa seuraavan kuvan, niin ei ollut niin hyvä se malmin saanti tai mineraalien saanti tai metallien saanti, että olisi saatu kaikki talteen, vaan myöhemmin 50-luvulla tutkittiin tätä kairaamalla tänne reikiä, ja tehtiin samanlainen malmiarvio, mitä amerikkalaiset tekevät siellä. Eli porataan pystyruusuja reikiä ja määrätään sitten määrätyt alueet näiden reikien välillä, ja sillä lailla päästään sitten laskemaan tämä kokonaismäärä ja pitoisuus. Tässä tämä
pitoisuus kertoi, että siellä kuparipitoisuus oli 0,4% kuparia ja 0,1% kobolttia. Se oli semmoinen määrä, että aikana saksalaiset olisi halunnut ostaa tuon koko alueen, mutta Eero Mäkinen ei myynyt sitä. Saadaanko seuraava kuva? Sitten tästä 50 ja päässä 60- ja 70-luvulla käsiteltiin tästä 5 miljoonasta tonnista, joka sinne oli läjitetty tätä kvartsihiekkaa päässä olevaa materiaalia noin 3,2 miljoonaa tonnia. Se käsiteltiin pääasiassa Keretin rikastamolla. Sinne ajettiin noin melkein 3 miljoonaa tonnia tätä tavaraa. Siitä saatiin talteen noin puolet siitä kuparista ja puolet siitä koboltista. Ja jäljelle jäänyt materiaali sitten pumpattiin sinne Keretin uuteen hiekka-altaaseen. Aikanaan sanottiin jätealtaaseen, mutta kun siellä on suurimmaksi osaksi sitä on kvartsihiekkaa, niin puhutaan sitten teknillisessä mielessä Keretin hiekka-altaasta. Ja tämän näköinen oli se kuva, eli Keretin, täällä on Keretin laitokset, niin siinä takana on tämä hiekkaa. Tästä tuleva vesi ohjattiin tähän alimmaiseen hautalampeen ja siinä lisättiin kalkkia. Sen takia, että saatiin kaikki, tai pyrkimyksenä on saada kaikki raskaat metallit saostumaan. Ja tähän alimmaiseen hautalampeen saostutiin sitä niin runsaasti, että se on koko historian aikana 3 ruopattu ja puhistettu. Vesi siitä lähti sitten Ruutunjokea myöten menemään tuonne Sysmäjärveen. Seuraava kuva. No, nyt kun on uudet omistajat, niin Finncobalti on tehnyt tutkimuksen, minkä pitoisia ovat nyt nämä materiaalit, jotka ovat tuossa uudessa Keretin alueesta. Jos saa seuraavan kuvan. No se kertoo suunnilleen, että kobolttipitoisuus, joka oli tässä vanhassa alueella, on suunnilleen puolet siitä. Eli puolet on saatu pois siitä. Ja se uusi materiaali, joka Keretin rikastamo on tuottanut, niin on suunnilleen samanlaista, mitä sinne jäi tästä. Ja kuparipitoisuus, joka oli 0,4, on tuossa noin puntturasti laskettuna 0,1. Ja sehän on varmasti aika lähellä niitä pitoisuuksia, mitä tuossa uudessa malmiesiintymässä on, vai miten se on? Onko siellä paljon parempia? Onko siellä, kuinka paljon parempi on? Kobolttia enemmän ja kuparia enemmän. Ja nikkeliä myös. Suunnilleen puolet enemmän. 0,3. Joo. Siellä on tämä uusi esiintymä, joka siinä on päällä, niin sehän on, jos se lasketaan kuparissa, niin 1–1,5% on kuparipitoisuus siinä uudessa esiintymässä. Seuraava kuva. Sysmäjärvi, johonka aluksi nämä happamat vedet menivät, niin tappavat sieltä kaikki kalat pois. Mutta kun sitten on käsitelty nämä seuraavat vedet, niin ne on ollut emäksisiä ja se on sitten tuonut kalakannat sinne
Tämän jälkeen näkee, että sinne tulee muitakin materiaaleja, jotka saa aikaan näin rehevän kasvun. Seuraava. No Outokumpu sitten se, että tämä teollisuus oli tämän näköinen, niin se aiheutti myös aika paljon niin kuin muutakin, muun muassa tämä Outokummun raitti alkoi käsittyä. Eli tuossa on tämä Outokummun pääkatu. Seuraava kuva. Ja täällähän tavarat kulki aluksi hevosilla. Malmia voitiin joko Joensuuhun tai Pitkäänlahteen. Seuraava kuva. Ja sen takia 18, kun piti paljon toimittaa raakamalmia, niin Outokummusta rakennettiin kapearaitainen rautatie Pitkäänlahteen. Ja siitä on jäljellä nyt se maantie, joka kulkee Pitkäänlahteen. Sille ratapenkalle myöhemmin, kun rataa 55 purettiin, niin tehtiin maantie. Seuraava kuva. Tämä Pitkänlahden satama oli aikanaan Suomen suurin sisäsatama, kun siitä vieltiin 24 000 tonnia raakamalmia ja tuotiin 10 000 tonnia pasutusmateriaalia, joka oli näillä massatehtailla käsitelty. Siitä oli poltettu rikki ja se loppuosa tuotiin Outokumpuun takaisin. Ja lisäksi siellä käsiteltiin noin 100 000 tonnia puutavaraa tänne Höyry-voimalaitokselle. Eli sen aikaisesti tonnimäärä oli selvästi suurempi kuin minkään muun sisävesisatama. Seuraava kuva. Siitä on jäljellä nyt tästä nämä venevajat tuolla Pitkässä Lahdessa. Siellä on vähän yli 140 venevajaa. Seuraava kuva. No varsinainen sitten 28 tuli tämä leveäraiteinen rautatie ja silloin päästiin tosiaan yhteyteen tuonne muualle maailmaan. Seuraava kuva. Asutus alkoi sitten levitä tämän malmin louhinnan kasvun myötä. Aluksi tänne ilmestyi Outolammen katu, Pyynkeri, Hovila. Sitten tulivat tuohon seuraava kuva. No, tämä on 20-luvun pääkatu. Seuraava. Ja näitä yksittäisiä taloja virkailijoille tehtiin. Suomen kuuluisimmat arkkitehdit suunnittelivat niitä. Ne on vielä suurimmaksi osaksi olemassa. Yli 100 vuotta vanhoja rakennuksia. Tämä on ensimmäinen varsinainen pääkonttori. Tuolla oli Onkala, eli se oli aluksi niin konttori, mutta sitten siinä asui kaivosesimies ja myöhemmin kemisti. Seuraava kuva. Tarvittiin sairaala. Kansa antoi sille nimeksi Kalmisto. Se kantaa vieläkin sitä samaa nimeä. Seuraava kuva. Sitten tuli näitä norjalaismallisia taloja virkailijoille, työjohtajille. Tässä oli niitä Kyykeri 1, 2, 3, 4, 5 ja 0 tämmöisiä. Siihen aikaan kaikki osoitteet oli talojen nimellä. Seuraava kuva. Työläisille, työntekijöille, kaivosmiehille ruvettiin tekemään tämmöisiä isompia konttoreita, ratotaloja. Tässä on nimeltään Imatra. Se sai nimensä niistä rakentajista, jotka olivat tulleet Imatralta tekemään sitä. Seuraava kuva. 20-luvulla jo näkyi, että oli tullut tuohon pääkannun varrelle jo useampia taloja. Seuraava kuva. Tässä on sitten jo tämä Räsälänmäki,
joka 40-luvulla samoin kuin Mustikkakorvi asutettiin. Sinne tuli 200 asuntoa ja yhtiöllähän oli kaiken kaikkiaan yli 600 asuntoa täällä parhaimmillaan täällä. Seuraava kuva. Tässä nähdään Hovilan kaupungin osaa. Sitten mennään keskustaan. Tämä on keskustasta. Näkyy tämä selvästi jo keskustan pääkatu. Ja seuraava kuva. Sitten kun malmia löytyy lisää, tai tehtiin semmoinen arvio, että tämä vielä kestää 20 vuotta, niin rakennettiin yhtiön toimesta tämä Pohjois-Ahon asutusalue. Ja kun sitten 70-luvulla käynnistettiin tätä Vuonoksen esiintymää, niin sitten tuli tämä Kaasilan asutusalue. Ne on paikallisia tai pohjoiskarjalaisia arkkitehtejä, joita on käytetty silloin näiden suunnittelussa. Ja sitten seuraava kuva. No, täältä se Kumun mäki nyt näkyy. Siellä on tullut näitä lehtipuita. Ja tämä toimii meidän seuraava kuva sitten. Ja kun katsotaan tuolta tornin päältä, niin aika vihreältä näyttää tämä Outokumpu. Tämä on vähän niin kuin olisi tullut Uvila-kaupunki. Seuraava kuva. Tänne on jäänyt siis tämä kaivosmuseo, joka pitää tätä historiaa yllä. Edelleen seuraava. Jukkahan voisi pitää tästä semmoisen, kun se asuu tässä ja työskentelee samassa huoneessa, missä Eero Mäkinen teki aikanaan perustavaa lautua olevat päätökset Outokummusta, niin sinähän voisit tästä kaupungista tehdä perustavia päätöksiä siellä. Joo, sinähän on tullut tämä tämmöinen osa siihen alkuperäiseen. Sitten tämä näkee, että miten Outokummussa pidetään hyvää huolta rakennusten kunnosta. Tässä on kalmisto tällä hetkellä hyvässä maalissa ja on edelleen hyvässä kunnossa. Yksityisomistuksessa kaikkihan nämä on Outokumpu Oyn entiset rakennukset on siirtynyt yksityisten omistuksella. Sen voi sanoa muutoansa Mustikkakorpi, että se oli vähän semmoinen niin kuin laitapuolen asutusalue, mutta kun ihmiset osti ne talot, niin siitä on tullut semmoinen hyvin hoidettu kaupungin osa. Voisi sanoa tuota. Seuraava kuva. Ja näitä on sitten joskus jouttu pelastamaan. Tuo Hannu Särkikoski aikanaan pelasti tämän rakennuksen, että se ei jäänyt meidän kaikkien maksettavaksi. Eli kaupunki olisi joutunut loppujen lopuksi purkukustannukset maksamaan sinne. Että kyllä se tuo aika ison homman säästi siinä. Sehän näkyy aina meidän veroäyrissä sitten paikallisesti. Ja sitten tässä näkyy sitten, että miten paljon asutus on tänne levinnyt ja miten paljon se on ottanut tätä luontoa itselleen. Eli kaivos on ottanut osan, mutta asutus on se, joka on vienyt aika suurta osaa. Ja sitten vissiin on viimeinen kuva. Tämä on se viimeinen helmi sitten, mitä kaivoksesta on oikeastaan jäänyt jäljelle. Eli sitä tietotaitoa, mikä kehittyi silloin kaivoksen aikana, niin sitä on jollakin tavalla hyödynnetty tästä teollisuuskylästä. Aikanaan oli Outokumpu-yhtiöllä noin vähän yli 1000, tai sanotaan parhaimmillaan 1600 työntekijää. Ja tällä hetkellä niin saattaa joskus olla niin teollisuustyöpaikkoja, niin semmoinen 1000 tällä hetkellä.
kaupunginjohtaja on vähentänyt niitä. Pyörittääpä. Onko niitä 800? Eikö ole sitäkään? Arviolta noin 750. 700, joo. Ja paljonko on niitä toisen asteen koulutuspaikkoja? Noin 500 tällä. Joo, eli enemmän kuin on peruskoulussa oppilaita. No ei ihan, mutta melkein. Joo, 600 oli jossakin vaiheessa. Tämä on erittäin hyvin niin kuin tällä hetkellä niin hoitanut tämä luonto itseään ja peitellyt näitä meidän tekemiä haavoja tänne, että voi sanoa, että kyllä täällä hyvä asua on. En lähde kuin enkelikuoroon. Kiitoksia. Nyt jos on jollakin jotakin kysyttävää, niin tässä olisi muutama minuutti aikaa tehdä joko Votelle tai minulle kysymyksiä. Vote on syyllinen näistä vesistä, minä enemmän näistä maan päälle tulleista haavoista. Tuleeko kysymyksiä? Se vaan pysytty. Minä vuonna sä tulit Outokummun palvelukseen? Nämä 67. 67, joo. Tämä oli semmoinen paikka Outokumpu, että niin kuin voisi sanoa, että nuorelle teekkarille ei parempaa koulutuspaikkaa voi tulla, kun täällä silloin oli, minusta tuli käyttöinsinööri, oli 3 ylityöjohtajaa, 30 työjohtajaa ja 330 miestä oli maan alla töissä. Kyllä ne sellaista nuorta teekkaripoikaa koulutti oikein hyvin. Onko muuta? No mites kysymys, niin nyt kun otetaan Outokummun elinkaarta ja kaivoksen aikaista ja kaivoksen jälkeistä elämää, sanoit, että on hienoa olla täällä, mutta miten arvioisit, että miten Outokumpu on kehittynyt tämän kaiken ajan saatossa tähän hetkeen? No, keskimääräinen asumistaso on kohonnut huomattavasti. Kun parhaita asuntoja on vapautunut, niihin on siirtynyt väkeä ja huonommasta päästä niitä on varmasti hylätty. Sitten täällä on kaikki ne mahdollisuudet, mitä ihminen tarvitsee jokapäiväiseen elämään. Ja harrastukset semmoisia, jos ei ole, niin itse voi rakentaa ne ja aikana löytyy harrastajia, jos on vain niitä, jotka järjestävät. Ja toistaiseksi on ollut. Kaikki nämä fasiliteetit on erittäin hyvät ja hyvässä kunnossa täällä. No mikäs täällä on Outokummussa ilmapiiri kaivostoimintaa kohtaan niin kuin yleisellä tasolla? Muistan, kun Pertti Voutolainen piti yhtä esitelmää, niin tänne on tullut uusia ihmisiä, jotka ei ole kasvaneet tähän kaivostoimintaan. Niin me ajettiin tuossa semmoista 60 metriä tunnelia, niin sitäkin vastustettiin, kun ei oltu silloin aikana. Tuntui sille, että täällä kaikki aijan seipäätkin nauru sille hommalle. Ihmisillä on semmoisia luuloja ja sitten herrat aina valehtelee. Sehän se on se lähtökohta. Herrat aina valehtelee ja ne vaan ketkuilee. Niin. Onko muuta? Tähän voisi ehkä lisätä uuden kaivostoimien elementissä niin tulevaisuuden sellaisen, niin jos katsotaan tätä Outokummun Halkalamman kaivoshankkeen kaavoitusta, niin tässä mielessä voidaan sanoa, että nostaa hattua kyllä
outokumpulaisten rohkeudelle siinä, että yhtään valitusta tästä aiheesta ei meille tullut. Tai oikeastaan kaupungille, ja tässä mielessä se asia saatiin sille tämmöinen niin valmiiksi, ja tähän on aivan upea esimerkki siitä mitä tämä päivystystoiminta parhaimmillaan outokunnassa voi tarkoittaa ja miten ihmiset sen kokee. No niin. Tämä oli tässä. Kiitoksia. Seuraavana kun näistä Andren Kari kertoo. Seuraavana kyllä Maija. Kuka? Maija. Maijako. Niin, Maija Mehtälä kertoo Kemin kaivoksen vesien käsittelystä. Ja se tulee Maija on etänä on Kemissä. No niin Maija, oletko siellä? Niin, hei vaan. Täällä ollaan. Eli onko jo online ja aloitan oman osuuteni vai mikä on tarkoitus? Kyllä, nyt saat aloittaa, että mulla on tuolla sun esitelmä ruudulla. Selvä homma. Niin laitan tämän vielä tuohon esitysmoodiin. Pitäisi näkyä teillä kohta vähän paremmin. Onko näin? Kyllä. Kyllä on. Eli vielä näkyy hyvin. Erinomaista. Eli minun nimi on Maija Mehtälä ja me toimin Outokummun Kemin kaivoksella ympäristöinsinöörin tittelillä. Ja sain kunnian tulla esittelemään Kemin kaivosta täällä Myltepäiville tänään. Minun oma Outokumpu-ura on alkanut tuossa noin 10 vuotta sitten. Tämänhetkinen Outokumpu-ura olen silloin aikanaan kesätöissä ollut Tornion tehtailla ja Tornion tehtaille silloin 10 vuotta sitten. Tällä työurallakin tulin ja nyt olen 5 vuotta vähän reilu ollut Kemin kaivoksen ympäristöpuolen hommissa. Se on minun Outokumpu-ura lyhyesti. Mutta lähdetään sitten käymään tämän päivän agendaa läpi. Et vaikka meillä on syvällä siellä Outokumpusta meidän juuret, niin kyllähän me tänä päivänä Outokumpuna profiloidutaan aika vahvasti teräksen tekijöiksi. Ja tämän päivän aiheena oli ympäristön suojelu. Ja ympäristön suojelu on yksi vastuullisesti toimivien yritysten peruskulmakivistä. Ja tässä on vastuullisuudesta nyt sitten Outokummun osalta muutama asia, että vähän ollaan yrityksenä sitouduttu tähän tieteelliseen ilmastotavoitteeseen, eli ilmaston lämpeneminen rajoitettaisiin tuohon 1,5 asteeseen. Ollaan sitouduttu yrityksenä vähentää meidän hiilidioksidipäästöjä sekä suoria että epäsuoria 42% 16 vuodesta verrattuna tuohon 30 vuoteen mennessä. Ja ollaan saatu ensimmäinen Responsible Steel-sertifikaatti alalta. Kierrätysterästä meillähän käytetään, eli ollaan melko iso kierrätyskeskus yrityksenä, jos näin voi sanoa. 25 vuonna 97% terästehtaiden raaka-aineista oli kierrätettyä raaka-ainetta. Ja meidän hiilijalanjälki kokonaisuudessaan on noin 75% tai jopa 75% pienempi kuin alalla keskimäärin. Ja se, mistä me myös ollaan ylpeitä, että meillä tutkimusten mukaan naisten euro on melkein tasassa miesten euron kanssa ja ollaan saatu tuo ensimmäinen Workplace-sertifikaatti. Ja sitten vielä kartalla tarkemmin, että missä tänä päivänä tuotannon osalta toimitaan. Et pääkonttori meillä on edelleen täällä Suomessa, Helsingissä, Salmisaaressa ja meidän Kemitornio Integraatti toimii täällä Pohjois-Suomessa. Sitten meillä on tehtaita Ruotsissa, Saksassa ja sitten tuolla Yhdysvalloissa ja Meksikossa.
Eli nämä on meidän tehdaspaikkakunnat ja tämän lisäksi meillä on myynnin ja asiakastuen organisaation pieniä toimipisteitä sitten muuallakin maailmalla. Sitten taas aste lähemmäs Kemin kaivosta. Ja mehän toimitaan täällä Kemi-Tornio-akselilla integroituna tuotantona. Eli meillä on tämä meidän oma kromimalmikaivos, jossa minäkin työskentelen, joka tämän päivän pääagendana on. Ja meistähän on tuonne vajaa 30 kilometriä sitten tuonne Tornion ferrokromitehtaalla. Ja ferrokromitehtaan kylkösessähän on sitten Stainlessin tai Outokumpu Stainlessin terästehdas. Ja siellähän me tuotetaan ihan asiakkaalle loppuun asti käsiteltyä ja leikattua terästäkin. Eli tämä luo meille erittäin vahvan markkinaedun ympäri näistä, niin kuin jos ajatellaan energian kulutuksen osalta ja CO2-päästöjen osalta, kun me saadaan Kemin kaivokselta lyhyellä logistiikalla kuljetettua ferrokromi Tornioon. Ferrokromitehtaalla, kun valmistetaan ferrokromia, me pystytään se sulaa valokaariuunissa, me pystytään se sulaa ferrokromi toimittamaan terästehtaalle, jolloin meidän ei tarvitse jäähdyttää ja uudelleen sulata taas sitä ferrokromia. Terästulatolla taas sitten, kun valetaan teräsaihioita, meillä on ihan vieressä kylkösessä kuumavalstaamo. Me voidaan kuljettaa kuumia teräsaihioita suoraan kuumavalstaamolle, jolloin taas säästyy energiaa, kun ei tarvita jäähyttää noita aihioita ja taas sitten kuumavalstaamolla uudestaan lämmittää niitä 1400–1600 asteeseen. Siinä kuluu aika paljon energiaa, kun tuommoinen iso 26 tonnia painavakin teräsaihio kuumennetaan semmoisiin valstauslämpötiloihin. Ja sitten taas siellähän on Tornion tehtailla meillä myös kylmävalstaamot, jossa tuotetaan kylmävalstattua terästä. Sitten meillä on siellä hiontalinjat, katkaisut, halkaisut, missä saadaan tehtyä asiakkaille tavaraa. Mutta sittenhän meillä on myös Hollannissa jatkokäsittelylaitos, jolla me saadaan Torniosta laivoilla laitettua logistisesti järkevällä tavalla isoja rullia menemään Hollantiin ja siellä sitten käsitellään se ja leikataan asiakkaan tarpeiden mukaiseksi. Ja sitten Kemin kaivos. Tässä on muutama vuoden takainen ilmakuva Kemin kaivoksesta, että mitä me tänä päivänä ollaan. Tällä hetkellä meidän kaivosalueen pinta-ala on noin 9,17 neliökilometriä. Ja jos kaivosalueelle saavutaan, niin saavutaan täältä Elijärven tietä pitkin. Täällä meillä on ensin tämä rikastamoalue, konttorit, huoltotilat, ruokalat, jotka maan päällä sijaitsee. Ja sitten meillä on noin puolet karkeasti työntekijöistä omaa väkeä ja sitten on urakoitsijoiden väkeä. Niin täällä on sitten maanviljelysylläkin meillä vielä urakoitsijoille erillinen alue, jossa on heidän toimintoja. Malmi meillä kulkee tällä lailla länsi-itäsuunnasta täällä ja tähän liittyen meillä sitten onkin näitä avolouhuksia, että mehän ollaan silloin avolouhintana toiminta aloitettu. 2006 vuodesta lähtien on kaikki tuotanto tehty maanalaisessa kaivoksessa ja tällä hetkellä näitä avolouhoksia, mitä meillä on, täällä on Viianmaan avolouhos, joka on täyttynyt sadeen- ja sulamisvesillä ja tätä vettä me hyödynnetään maanalaisessa kaivoksessa. Sitten meillä on tässä Elijärvi-Viian avolouhos, joka on meidän päälouhos ollut ja täällä avolouhoksen reunamilla on sitten sisäänkäynti maanalaiseen kaivoksiin. Sitten meillä on vielä tässä Surmaojan avolouhos, joka tässä kuvassa vielä on täynnä vettä, mutta on nyt tyhjennetty, kun meidän louhinta maan alla etenee tänne Surmaojankin alle, niin turvallisuussyistä se täytyy tyhjentää. Ei saakaan työntekijöillä vastus sitten tuotantoa, kun aletaan tekemään. Sitten täällä on meidän allasalue. Meillä on yhteensä 4 rikastushiekka-allasta, joista 1
tämä niin sanotusti vanhin on maisemoitu, eli se on tuossa 90-luvun alussa moreenia ajettu päälle ja pintamaita ja metsitetty, että tällä hetkellä kasvaa metsää. Sitten kakkos-kolmosaltas on osittain maisemoitu, kuutosallas odottelee lopputäyttöä ja maisemointia, ja sitten täällä on meillä tämä aktiivisessa käytössä oleva seiska-allas. Sitten meillä on täällä vielä nämä selkeytysaltaat, jotka oleellisesti kuuluu tämän päivän teemaan, eli meidän vesien käsittely. Täällä kiertää käytännössä meidän kaikki prosessivedet sitten. Ja sinne ohjataan. Sitten on sivukivikasoja, mitkä on meillä syntynyt avulouhostoiminnan aikana. Täällä on Luottijärven sivukivikasa, kattopuolen ja jalkapuolen sivukivikasa. Sitten meillä on vielä tämmöinen marginaalimalmikasa, joka on avolouhosaikana siihen läjitetty. Se ei ole siihen aikaan, kun avolouhintaa on tehty, niin ei ole ollut kannattavaa meidän silloisilla rekastusprosessista rekastaa, mutta se on silti erotettu siihen, että jos se tulevaisuudessa sitä pystyttäisiin hyödyntämään, ja nyt se tulevaisuus on. Eli tällä hetkellä on tuolta marginaalimalmikasaltakin sitä malmia rekastusprosessiin syödytään. Ja sitten lyhyesti vielä maanalainen kaivos. Tässä on tämmöinen vähän stilisoitu hieno versio meidän maanalaisesta kaivoksesta. Eli täällä menee se itä-länsi suunnasta malmio ja ne avolouhokset, mitä äsken ilmakuvasta katsottiin. Ja täältä Elijärven avolouhoksesta mennään maanalaiseen kaivokseen sisälle. Meidän pääpinotunneli täällä. Meidän niin sanottu vanha päätaso on 500-tasolla, mihin ollaan silloin 2000-luvun alussa menty, ja niistä tuotantoa on sitten tänne kohti avolouhosten pohjaa tehty. Sitten meillä on tuossa muutama vuosi sitten valmistui sellainen Deep Mine-projekti, missä kaivosta syvennettiin tänne 1000 metriin. Ja tänne 1000 metriin meille rakennettiin uusi päätaso sitten. Ja samoin tuossa aikaisemmissa kuvissa meillä näkyy 2 nostotornia. Se vanhempi lähtee täältä 500-tasolta ja uudempi täältä 1000-tasolta sitten. Meillä nostetaan kivimaan pintaa. Edelleen meillä suurin osa tehdään tuotannosta tällä 500-tasolta ja sieltä ylöspäin, että pikkuhiljaa sitten aletaan ottaa käyttöön noita uusiakin alueita. Lyhyesti meidän rekastusprosessista, mikä oleellisesti liittyy tietenkin meidän vesien hallintaan. Rekastusprosessissahan paljon vettä käytetään ja eniten meidänkin prosesseista, mitä on. Jos ajattelee, että meillä on maanalainen kaivos ja rekasta. Meidän rekastusmenetelmä on täysin painovoimaan perustuva, eli meillä ei käytetä rekastuskemikaaleja. Meidän tuotteena syntyy palarekastetta ja hienorekastetta. Ja tosiaan Torniossa ferrokromitehdas on meidän ainoa asiakas. Sinne toimitetaan meidän tuotteet. Palarekaste erotetaan raskasväliaineerotuksella, jossa meillä on siellä ferropiitä väliaineena. Ja sitten hienorekastus tehdään spiraalierottimilla. Se tässä on, mitä kemikaalia me käytetään. Tuolla rekastamolla on flokkulantti, millä tuossa prosessin sisällä kierrätettävää vettä selkeytetään. Muuta kemikaaleja siellä ei käytetä. Ja sitten päivän agendaan, eli vesien hallintaan. Tässä on muutama karttakuva hahmottamassa vähän meidän sijaintia sekä hyvin karkea kuvio meidän vesikierrosta. Tässä näkyy Perämeri. Täältä laskee Kemijoki Perämereen. Kemin kaupunki sijaitsee tästä. Täällä on Ajos, Veitsiluodon vanha sellutehas. Ja täällä näin sijaitsee Kemin kaivos. Meidän osalta on 2 sellaista pientä tärkeää vesivirtaa. On tämä Vähäruunaoja, mikä tulee täältä Kemijoesta ja menee tänne Veitsiluodon vanhan tehtaan makeavesialtaaseen. Ja tästä makeavesialtaan louhinnastahan meidän tarinakin on alkanut. Silloin 50-luvun loppupuolella Martti Matilainen, harrastelijageologi täältä makeavesikanavan työmaalta löysi ensimmäiset viitteet kromista, laittoi eteen sinne ja 68 aloitettiin sitten toiminta. Ja sitten on tuo Isoruonaoja, johon me puretaan meidän ylijäämävedet.
Ja sitten siirrytään tähän isompaan kuvaan, niin Isoruona-oja saa alkunsa täältä Kirvesraavan Natura-suolta Kirvesojana. Täällä on Kirvesjärvi ja valumavedet ne Kirvesojaa pitkin tänne Keminkaivoksen allasalueen tässä ja allasalueen Kylköseen ja siitä muuttuu Isoruona-oja, siellä lähtee kohta merialuetta. Et tässä on meidän vesikierto, niin kuin sanoin, pintapuolisesti, että missä me käytetään vettä, niin on tämä Viianmaan selkeytysaltaan sade- ja sulamisvedet, johdetaan Maanalasenin kaivokseen. Niitä käytetään siellä porakairauksessa, öljynhallinnassa ja niin poispäin. Ja toinen iso vedenkäyttäjä on meillä rikastamo. Ja tämän rikastamon 95% normaalivuotena rikastamon prosessivedestä otetaan täältä selkeytysallaskierrosta. Meillä on täällä pumppaamo, millä pumpataan rikastamolle. Ja sitten rikastamoltahan se rikastushiekan mukana tulee tänne rikastushiekka-altaalle, ylivuotona selkeytysaltaalle, kiertää täältä tätä kierrostansa niin allaskierron ja rikastamon välillä. Maanalaisesta kaivoksesta samoin pumpataan poistovedet tänne selkeytysallaskiertoon, jossa ne sitten yhtyy noiden rikastamon vesien kanssa. Tämä Vähäruona-oja täällä toimii ikään kuin meillä tämmöisenä varavesilähteenä, josta pystytään rikastamolle tarpeen mukaan ottaa vettä. Suomessa kun ollaan, niin me ollaan nettopositiivinen vesivarannon suhteen, jolloin täällä meillä on ulosjuoksutuspiste, josta me hallitusti puretaan sitten purkuvesiä tuonne Isoruona-ojaan. Tässä on vielä merkittynä muutamia tämmöisiä merkittäviä näyttöpisteitä kartalla keltaisella, täällä kaivosalueella sekä täällä Isoruona-ojaa alaspäin ja merialueella. Et ne on niitä yksiä meidän tarkkailupisteitä, missä me veden laatuja tarkkaillaan. Ja näytteenottohan meillä on pitkäjänteistä. Me ollaan tuossa 80-luvun alussa ihan vuodelta 1980 on ensimmäiset säännölliset vesinäytteet ruvettu ottamaan ja sieltä asti on sitten tietoa. Tokihan vuosikymmenten saatossa on laajennettu paljonkin sitten mistä ja analyysejä ja paikkoja ja näin päin pois, mutta meillä on erittäin pitkä data kuitenkin tuosta vesien laadun tarkkailusta. Ja sitten tietenkin kun me johdetaan vettä sinne Isoruona-ojaan, niin siitähän aiheutuu kuormitusta. Me ollaan siitä, voisi sanoa, että onnellisessa asemassa, että meillä on oksidimalmi, jolloin meidän pH on lähellä tuota neutraalia ja emäksisen puolella. Meillä ei ole haasteita metallien liukoisuuksien kanssa. Meillä on jatkuva seuranta metalleistakin, valkea, vaaralliset ja haitalliset. Kautta linjan nämä on oikeastaan alle määritysrajojen, joskus todella pieniä pitoisuuksia. Ja kemikaaliturrikastusprosessi, niin ei ole haitallisia kemikaaleja. Mutta sitten meillä haasteita on, eli typpi ja kloridi. Typpi on peräisin louhinnassa käytetystä räjähteistä. Aina sieltä pieni osa jää räjähtämättä, joka sitten jää sinne vesiin liukenemaan ja lopulta kulkeutuu tuonne meidän selkeytysallaskiertoon. Kloridi puolestaan on peräisin kallioperän muinaisvesitaskuista ja kun mennään syvemmälle, niin niitä sitten tavataankin siellä enenevässä määrin. Eli nämä typpi ja kloridi on ne meidän haasteet, jonka kanssa sitten painitaan tänä päivänä. Tämä kuva on meiltä selkeytysaltailta. Siellä kasvaa turvelauttoja, joista on todella rehevät kasvustot. Tämä on alkukesästä otettu, että ei ole ihan täydellistä kasvusta vielä tämä kuva. Mutta siellä on vähän vesistönnäytetuloksista, että todella hyvää typen poistoa, kun siellä kasvukausi on käynnissä, niin typpeä sitten kuluttavat sekä kasvustot että mikrobit. No ja miten me tarkkaillaan, niin meillä on jatkuvatoimisia tarkkailuja, meillä on jatkuvatoimisia määrän tarkkailuja sekä laadun tarkkailuja ja kertanäytteenottoja. Otin mukaan myös tästä vesiasioista, kun keskustellaan, niin myös pohjavedet. Että tuo pintavedet on merkittävä ja semmoinen näkyvämpi vaikutus, mutta sittenhän meillä on myös pohjavesivaikutuksia. Kun maanalaista kaivostoimintaa tehdään ja syvemmälle mennään, meidän malmio on 75 asteen kulmassa luoteeseen, jolloin mitä syvemmälle me mennään, niin mennään kartallakin sitten niistä avolouhuksesta sinne luoteeseen päin. Ja kun kallio
liikkuu, niin se yleensä vaikuttaa myös pohjaveteen sitä kautta, että meillä on tällä hetkellä 23 pohjavesiputkea, joista me ollaan omaehtoisesti lisätty tästä kuvaa jatkuvatoimisesta mittauksesta, että me halutaan itse olla hyvinkin selvillä, mitä siellä tapahtuu pohjaveden suhteen, niin ollaan lisätty nämä jatkuvatoimiset mittaukset. Ja näiden lisäksi on lisätty sinne myös jatkuvatoimiset maanpinnan liikkeen mittaukset. Me saadaan detektoitua sekä se maanpinnan mahdollinen liike että pohjavesi ja saamaan sitä kautta tietoa, että onko yhteyttä vai ei. Ja sitten tosiaan laatua tarkkaillaan yhteensä 8 putkesta ja nämä laadulliset tarkkailut on ympäri kaivosaluetta, että me saadaan joka puolelta sitten detektoitua se mahdolliset pohjavesivaikutukset laadullisesti. Ja mehän tuossa oli aikaisemminkin vesistömallinnuksia ja näitä pohjavesimallinnuksia. Meillähän tehdään tosi paljon mallinnuksia, ennustavia mallinnuksia, mitä me tiedetään suurin piirtein, mitä meidän tulevaisuus tulee olemaan, niin me mallinnetaan sitten sekä pintavesivaikutuksia että näitä pohjavesivaikutuksia ja koitetaan sitä kautta sitten sopeuttaa toimintaa ja mahdollisimman pienenä pitää tietenkin vaikutukset. Viimeisenä asiana vielä, että tuossa oli niin meidän tärkeimmät tietenkin, että sellaiset jokapäiväiset, mitä me tehdään, kaivosalueen vesien määrän ja laadun tarkkailua ja pohjaveden tarkkailua, mutta sitten me tehdään toki tuossa Iso-Ruonaojassa, mikä meidän on se vastaanottava vesistö, niin tehdään laajemmin kuin ympäristölupa edellyttää, niin analyysejä. Me tehdään biologista tarkkailua, tässä on kuva pohjaeläintarkkailusta. Ja siinä Iso-Ruonajaakin tehdään niitä mallinnuslaskentoja. Merialue, johon meidän vedet lopulta päätyy, niin se on ensimmäinen luokiteltu vesistö. Siellä tehdään myös mallinnuksia säännöllisesti, että miten kaivoksen kuormitus siellä ja mahdollinen tuleva kuormitus sitten vaikuttaa tulevaisuudessa. Siellä oli siinä ilmakuvassa, näytin sen Kirvesaavan Natura-alueen kaivoksen itäpuolella. Meillä on siellä pohjaveden pinnan korkeuden mittauksia. Samoin sen järven ja suon veden pintaa on säännöllisesti tarkkailtu jo kymmeniä vuosia. Ja tarkkaillaan sielläkin mahdollisia vaikutuksia. Ja sitten tietenkin tehdään luontokartoituksia kaivosalueen lähistölle, jossa yhtenä asiana on muun muassa lähteisyydet, niiden selvitykset ja seurannat. Minun kello lähti 20 minsaa pikkusen yli. Niin mulla on ennen tämä kiitos-slaidi täällä jäljellä. Kiitos Maria. Tässä oli minun tiivis paketti Kemin kaivoksen tämänhetkisestä vesienhallinnasta. Tokihan meillä tehdään paljon muutakin ilmanlaatuun, tärinään, meluun, pölyyn ja näin, mutta ne on sitten toisen esitelmän aiheet. Kiitoksia. Varmaan täältä vielä ehti ottaa, jos on kysymyksiä. Artolla on kysymys. Mä kysyisin Maijalta, että miten siellä Makeavesikanavassa nyt kulkee vesi, kun eikö se paperitehtaat on seisahtunut jonnekka tätä makeavettä ja sellutehtaat sinne Veitsiluotoon niin lopetettiin, niin pumppaako ne vielä siihen Makeavesikanavaan Kemijoesta vettä? Niin. Joo. Kyllä, kuulin kiitos tänne Arton kysymyksen, niin kyllä pumppaavat vielä, mutta ei tietenkään samoja määriä. Että sehän on huomattavasti pienentynyt se pumppausmäärä. Että siellähän on saha edelleen jäljellä. Tokihan se saha ei niin paljon tarvitse sitä vettä kuin mitä tuo sellutehdas tarvitsee. Ja silloin tosiaan, kun tämä tuli uutisointi tästä lopettamisesta, niin tämä pumppaaminenhan nousi yhtenä merkittävänä asiana esille, koska tämän Vähäruonaojan varressa, eli Makeavesikanavan varressa, niin siellähän on paikallisten virkistysalueita, paljon takajärviä ja tämmöistä, jotka on muodostunut vuosien saatossa erittäin merkittäviksi virkistyskohteiksi. Siellä on uimarantoja, siellä on retkeilypaikkoja ja muuta. Että tämä nousi aika isoihin otsikoihin, että sitä, jos Veitsiluoto lopettaisi kokonaan pumppaamisen, niin miten kävisi sitten näille alueille, että heillähän on lopettamisprosessi ympäristöluvituksen
kautta vielä kesken käsittääkseni. En ole nähnyt ainakaan lopullista päätöstä, että enkä tiedä sitten lopullista kohtaloa tälle pumppaamiselle, mutta edelleen pumppaavat, mutta paljon huomattavasti pienempiä määriä kuin sellutehtaan aikana. Artolla on lisää kysymyksiä. Hyvä. Mä kävin teillä viime viikolla vierailulla, mutta silloin en saanut vastausta siihen kysymykseen. En tiedä, että onko siihen mahdollista saada nyttenkään, mutta rikastamalla on sisäinen veden kierto. Eli prosessista vesi tulee ensiksi siihen selkeytyssammioon, josta se otetaan takaisin. Ja kiinteäaine pumpataan sitten sinne jätealueelle veden kanssa. Se kuuluu siihen isoon kiertoon. Niin onko tietoa, että kuinka suuri osa rikastamon veden kierrosta pyörii siinä rikastamon sisällä sen altaan, sen sammion ja rikastamon välillä? En ole minäkään oikea henkilö tähän vastaamaan, että mulla on tuo suuri kuva hahmotus, että tiedän paljonko rikastamolla otetaan ja paljonko sieltä ulos pumpataan. Paljonko siinä sisäisestä kierrosta milloinkin pyörii, niin en osaa sanoa, mutta minä voin koittaa selvittää sitä ja laittaa Arto vaikka sähköpostilla, jostain selville, että paljonko siellä sisäisessä kierrossa yleensä on vettä. Mä luulen, että se on selvästi suurempi kuin tämä sisäinen tuo iso kierto. Mulla on semmoinen käsitys siitä, mutta voin olla väärässäkin. Joo, en minäkään osaa tähän sisäiseen kiertoon, paljonko teillä on milläkin hetkellä. Tiedän vaan lukemat paljonko otetaan sisälle ja paljonko sitten rikastusjärjestelmän mukana pumpataan takaisin allasalueelle. Joo, kiitoksia. Kiitos. Onko vielä kysymyksiä vai kiitämmekö? Eikä me anneta taputukset. Joo, annetaan taputukset. Kiitoksia Maija ja toivottavasti nähdään sinut täällä ihan henkilönäkin jossain vaiheessa. Kiitoksia. Mielelläni olisi tullut, mutta nämä alkuvuoden haasteet ja pula työajan riittävyydestä, niin tällä kertaa näin etänä. Mukava olisi teitä kyllä livenäkin nähdä. Yes. Hyvä, kiitos. Hyvä. Kiitoksia. Hei. Hei hei. Nyt päästetään Kari Janhunen ääneen. Ne isoksi jopa, jos se on. Pistän minä isoksi ja pistän minä vaikka. Vaan hiiri löytyy. No niin. Ja Seura. Tuossa on vitaalitiedot, kuka mä oon, mitä minä oon tehnyt. Joo, eli minä olen käytännössä ollut maanpäällisessä kaivoksessa metalliromun kanssa ja muun muassa tuolla Tornionkin kanssa aikoinaan tuli tehtyä töitä ja niin poispäin. Ei kun seuraava ennätitte lukea jo. Se mitä mulla on tarkoitus käydä läpi niin on Kylylahden kaivosalue. Mitä me siellä tehtiin, mitä myös tehtiin lopulta alueen ennallistamiseen asti. Meillähän ei ollut rikastamoa tuolla. Rikastustoiminta tapahtui Luikonlohella. Seuraava. Tuossa näkyy kaivosalue vuonna 2019 alkaen tuolta vasemmasta yläkulmasta. Siellä on Malmin ja Sivukiven varastoaluetta. Sitten tullaan alaspäin Malmin ja Sivukiven varastoalueen pintavesien esikäsittely. Varsinainen käsittely Vinotunnelin alku tuolla Malmin kuljetustietoimisto ja polttonesteen jakeluasemia ja sitten Purnulammet keskellä meidän kaivosaluetta. Ne on pienet lammet, jotka on vesilain tarkoittamia suojeltavia kohteita, joiden muuttaminen kemiallisesti ja fysikaalisesti on kielletty.
jonka takia minä sain sitten ystäviä, kun malmi kuljetettiin tuota pitkin kaivoksesta tuonne varastoalueelle ja se pölyisi. Ja meillä halusivat suolata tuota tietä, ettei pölisi. Mutta sitten Janhunen tuli ja sanoi, että ei pojat, ei onnistu. Koska se suola olisi ollut tuolla Purnulammissa. Kloridi olisi ja sitähän ei olisi seurannut kuin huutia seuraava. Tuon näköinen se kaivos oli, maa-alainen, pienirajainen, eikä mitenkään hirveän syvä. Seuraava. Jälkihoidon tavoitteena Ossi pystyy kertomaan hirveän paljon niitä, mitä kaivoslaki sanoi, että alue pitää saattaa turvalliseksi. Ja joo, tavoitteena oli alueen saattaminen turvalliseksi, maa-alaisten tilojen tyhjentäminen, ja rakenteiden poistot, maanpintojen muotoilu turvalliseksi, mahdollisimman luonnonmukaiseksi. Ja sitten kasvillisuutta palautettiin, luonnon monimuotoisuutta kehitettiin, eli 23 oli tuon näköistä. Ei kun seuraa. Maa-alaista kaivosta kun purettiin, sieltä on viety kaikki pois, mitä pystyttiin, mitä uskallettiin. Eli mihinkä liittyy turvallisuusriskiä ja sitten nuo metalliset kannakkeet, rautaa, ja rautaahan tuolla on tuolla seinissä jo ihan riittävästi muutenkin, niin ne jätettiin. Kaikki muu on viety pois seuraava. Tuossa näkyy sitten täytettyä tilaa ja tuossa on vinotunneli, jossa ei näy mitään muuta kuin nuo kannakkeet. Seuraava. Kaavokseen johtava vinotie, sen tukkeaminen. Siinä on erinäköisiä vaiheita. Tuosta mentiin alas. Se on tuon näköinen tänne. Siihen on pantu murskattua betonia, eli meidän rakennusten pohjat, betonivalut. Sitten sinne on pantu moreenia, sitten sinne on pantu kalkkia, sitten siihen on pantu savi, joka on taputeltu kaivinkoneella tiivis, eli se on tulpattu, ja sitten siinä on vielä moreeni, ja siellä on tuommoinen kosteikko. Maanpäälliset jutskat, rakennukset, kaikki on poistettu. Muuntajat on poistettu. Sähköjohdot, jotka on piirrotettu maapoveen, ne on kaivettu pois. Polttonesteen jakeluasemat on siivottu. Vesiputket on poistettu. Ja sitten sivukivi, jota on käytetty rakenteisiin ja joka luokittuu pimaamaiksi, niin ne on poistettu sieltä tyystin täysin tykkänään, ohjattu käsikäyttöisellä XRF:llä. Seuraava. Tuossa näkyy todistettavasti kaapeleita on kaivettu pois. Ilmanvaihtosysteemit, puhaltimet, lämmitysvehkeet, nestekaasu säilyy, kaikki on poistettu. Muoviputki kaivettu pois. 2 kappaletta tuommoisia 3-metrisiä reikiä maanpoveen. Siellä on tuommoinen valettu kansi päällä. Ja sitten siinä on onkireistä. Tuossa näkyy sitten molemmat. Tuon näköiset, niin siellä tänään. Ei kun seuraa. 110 muuntaja. Varkautaleena firma halusi sen ostaa. En tiedä mihinkä ne möivät sen eteenpäin. Se on viety pois. Aita. Se vietiin Luikonlahden rikastamolle, kun joku helvetin kaivosviranomainen edellytti, että sillä pitää jo putoamisvaarallisia alueita saattaa turvalliseksi. Me hyödynnettiin tuo aita siellä. On nätin näköinen aita. Ja sitten perustuksissa tätä kivaa valkoista ainetta. Ai että se murenee. Tämä kaveri keräsi kaikki nämä, koitti olla rikkomatta ja ne, mitkä oli sille rikkoutunut, hän innovoi, millä sen saa talteen. Lehtipuhalli oli helkkari hyvä vekotti. Tämä onkin eläkeukko, että hänellä on kokemusta, näkemystä ja innovaatiota. Se on 20 kV muunta ja vanhaa tekniikkaa kukaan ei halunnut.
Joo, se mattiin palasiksi ja pantiin metalliromuna Kuusakoski Oylle. Saatiin vähän rahtaa. Polttonesteen jakeluasemat. Tuo on yksi asia, jota mä en vielä ole ymmärtänyt pienessä päässäni, että miten helvetissä ihmiset, jotka tankkaa autoja, niin voivat tankata silleen, että se on täysin öljyinen se dieselillä kyllästetty se maa-aines, joka oli niiden rakenteiden betoniittimaton ja muovimaton päällä. 500 tonnia kahdelta tankkausasemalta. 10 kuutiosäiliöitä. Ja sen tietää paljonko tuo maksoi, että se ei ole ihan euro per kilo, kun vaarallista jätettä viedään pois. Varkaudessako se käsite? Nyt en muista, menikö se Varkauteen, vaan menikö se Kuopioon, Sorsasaloon. Ja ihan vaan sillä, että pannaan pistooli siihen tankkiin ja sitten käydään kahvilla, että ai saakeli, minä unohdin. Ja sitten ollaan sillä alueella, kun käveli, niin jäi märkä jälki. Anteeksi into. Tuossa näkyy sitten sitä sivukiveä, joka on kaivettu pois. Ja se, miten se tehtiin, meillä urakoitsija kaivoi sieltä pois. Sitten tuli meidän kaveri taas sitten se kaivinkonekuski XRF:llä katsoi, että ei kun tuossa on, pitää kaivaa pois. Ja sitä tehtiin niin pitkään, että meidän oma tulkinta oli, että se on puhasta. Sitten tuli ulkoinen konsulentti, se katsoi omalla XRF:llä ja merkkasi, että hei pojat, tuo pois. Ja sitten kun hän oli sitä mieltä, että se on puhas, hän otti vielä näytteet, jotka meni labraan. Ja sitten kun labrasta tuli viesti, että homma ok, niin sitten homma ok. Se on. Vesinkäsittelyaltaat muotoillaan, että kukaan ei sinne putto. Ja vettähän sinne ei voi jättää, koska siellä olisi joku sinne ponnut ja hukkunut. Ja sitten on tuotu pintamaita päälle. Pintamaina käytettiin koko tuolla alueella lähistöllä olleen vanhan vielä käytössä olevan soranmontun pintakuntaa ja pikkusen peltomultaa sekkaan, joka sekin oli valmiiksi kasalla, kun rakennusalta oltiin poistettu peltomulta. Eikö se ole? Tässä sitten näkyy. Ja kun se oli sitä pintakuntaa, niin me saatiin ilmaisiksi sen mukana luonnon monimuotoisuutta, kuollutta puuta. Sitä sitten leviteltiin lokkia oli ja kyykäärmeitäkin oli. Ei kun se on. Tuossa on se Malmin kuljetustie, eli tie, joka Pinoltunista nousi maan päälle ja jatkui sinne varastoalueelle keväällä 21, syksyllä 21, kesä 22. Eli tässä on sivukivi kaivettu pois. Sitten on huiskattu semmoinen savinen moreeni. Ja sitten ei olekaan tehty mitään muuta kuin annettu kasvin kasvaa. Pintavesiuomille, mitä on tehty, se oli vanhaa metsätalousaluetta, jossa oli tehty täyshakkuu ennen kuin sinne tultiin paikalle. Ojat oli tuommoisia suoria. No, eihän ole kivoja, kun vesi virtaa kovaa kapeissa rännissä. Se erosio syö sen koko ajan syvemmäksi ja pöljän näköinenkin. Me vähän muotoiltiin niitä. Tuommoiset otettiin pois. Nämä kuvat on suurin piirtein samalta kohdalta. Ja tuossa on sitten lopputulemaa. Tuo on sivukiven varastoalueelta. Siellä ilmeisesti on muutamia lähteitä, että siellä on keväisin alkukesästä vesipeiliä ja siellä on kivan näköisiä virtapakkoja. Ja sitten jos muistatte, siinä yhdessä ilmakuvassa oli se esikäsittelyallas sieltä sivukiven varastoalueelta. Sitä ruvettiin vähän kaivaamaan.
kaivettiin toiseen kertaan, kaivettiin kolmanteen kertaan, pantiin vähän sinne turvetta, syvennettiin vielä vähän, että meillä on siellä tässä kohtaa käytännössä ympäri vuoden pysyvä vesipeili. Ja sitten on epämääräistä tiheätä kasvillisuutta, koivua. Sitten on mitä nyt, osmankäämiä ja vastaavaa. Tämä on aika nättiä. Eikö seuraa? Siinä on lopputulema. Onko siellä vielä jotain? Onhan siellä. Luonnon monimuotoisuutta. Sinne pääalueelle, missä toimistot oli, sinne on ketokasvillisuutta kylvetty. Lahopuuta on pyritty lisäämään kaulaamalla, polttamalla. Pintavesiuomia palautettu, jotta saadaan ne purnulammet, niiden vesitase vakiinnutettua, puuntaimia istutettu. Kuusia ei ole istutettu, lehtipuuta. Lehmusta, pihlajaa, leppää, koivua, niin poispäin seuraa. No niin, leikittiin pyromaania. Jos joku kuvittelee, että metsänkulutus on helppoa, ei jumalauta, se ei ole helppoa. Ensimmäisenä syksynä, kun yritettiin, kesällä oli satanut, se kuntta oli ihan läpimärkää vielä silloin loppukesästä. Ei se syttynyt edes toholla. Ja seuraavana vuonna kuiva kesä. Minä kuvittelin, että me ollaan ihan oikeasti vaikeuksissa, että se tuli karkaa. Eihän saakeli meinannut syttyä silloinkaan. Eli jos meinaatte polttaa metsää, niin ei ole helppoa. Siinä on kaulat suopiut. Tuon näköistä siellä on hiiltynyttä koivurunkoja ja niin poispäin. Ja pinta on palannut. Jes, seuraava. Sitten meillä on tuommoinen pääsärky, en tiedä kuinka monta vuotta. Tuo on viime vuodelta, tuo on edelliseltä vuodelta. Tuossa pystyi vielä tuon lupinin tuommoisella konnella niittämään. Viime kesänä siellä on niin paljon muuta kasvillisuutta, että tuo härpäke ei olisi toiminut, vaan se käsin säkkeihin ja polttoon. Mistä te saitte tuon lupinin tuonne? Sitä on joka paikassa. Ajaa. Nämä tuli muutama. Sitä on joka helvetin. Jos sinä lähdet ajamaan teitä pitkin mihin päin tahansa ja seuraat, niin kaikki pienemmät tienvarret on täynnä lupimia. Joo. Ja tämän ongelma on myös se, että kun se on hernekasvi, niin se ottaa ilmasta typen, niin se lannottaa maan. Eli kotomainen tämmöisen köyhän maan kasvillisuus häviää lupinin takia, kun maaperässä on niin paljon typpeä, että se ei kasva. Joko se loppuu? Kiitos. Mitä Timo sanoo? Mikä on veden virtaama tänään? Missä? En ole käynyt tänään. Mikä sulla? No sehän on sinne etelään. Kylylampi Polvijärvi. Miten Polvijärven tila on? Niin. On nyt kun Huonontunut. Niin. Se on huonontunut ihan sen takia, kun kaivoksen kuivanapitovedet pumpattiin Polvijärveen ja siinä ei ollut ravinteita ollenkaan. Polvijärvi on matala, pieni läpivirtausjärvi, jonka järven ympärillä on hyvin vahva maa- ja metsätalous ja ravinnekuormitus. Ja kun me pantiin puhasta vettä sinne, no eihän se tietysti täysin puhasta, oli siinä vähän nikkeliä, vähän sulfaattia. Ja kiintopaapaa. Kiintoaine oli alle 1 milligramma litrassa ja ravinteita ei käytännössä ollenkaan.
Koska se typpi, mitä tuossa äskeisessä esitettiin, että kun räjähdysaine räjäytetään, no se räjähdyshän muodostaa typpikaasua, joka sitoutuu kosteuden kanssa siihen kiveen, plus sitten ne räjähtämättömät. Mehän vietiin se malmi Luikonlahdelle, että me typpiongelma siirrettiin Luikonlahdelle. Sen takia Polvijärveen ei meiltä tullut typpeä, meiltä tuli kirkasta hyvänlaatuista vettä. Ja itse asiassa Pro Polvijärvi ry:n puheenjohtaja sanoi, että tuossa oli 18, että he on uinut Polvijärvissä pitkästä aikaa. Nyt meiltä ei mene puhasta vettä sinne, niin se ravinnepitoisuus nousee. Se rehevöityy. No, just näin. Että osaa se kaivoskin mahdollisesti jotain hyvää tehdä. Veroeurojen lisäksi. Ja tuonne alueellehan pääsee kulkemaan. Sieltä Mondon alueelle johtavalta asfaltoidulta tieltä, kun lähtee tie tuolle meidän kaivosalueelle, siinä on puomi sen takia, kun siellä autolla ajettiin. Siellä oli yksi syksy just ennen lumien tuloa juuttaa iso pakettiauto akseleitaan myöten kiinni tuossa tavarassa. Minä sitten soittelin poliisit ja kaikki mahdolliset, että miten me saadaan tuo auto tuosta Huitsenberg. No se selvisi, että se oli rekisteröity Outokummussa asuvalle henkilölle, jolla ei ollut ajokorttia, mutta poliisi tiesi, ketkä sitä ajaa. No, ympäristösuojelusihteeri pystyi niin kuin tuon erinäköisen lainsäädännön nojalla niin siirrättämään se auton pois. Poliisi ei pystynyt tekemään mitään. Oliko ne tekemässä tislaamuksen? En tiedä, mitä ne teki. En tiedä, mitä ne teki. Jes, muuta kysyttävää. Tästä voisi näin viranomaisena sanoa, että tämä Kylylahden kaivoksen sulkeminen on ollut esimerkki niin kuin kaivoslainsäädännön ja ympäristölainsäädännön kannalta katsottuna. On tehty kyllä erinomaista työtä ja siinä on huomioitu kyllä kaikki. Ja tämä käy hyvänä esimerkkinä sitten, kun seuraava kaivos suljetaan. Ja niin me aloitammekin tänään sitten tämän kaivospiirin lakkauttamiseen liittyvät toimenpiteet. Jotta minäkin olen onnistunut tekemään. No oot toki. Mutta sitten meillä on se Luikonlahden rikastamo, jossa on ne hiekat tai rikastushiekkajätteet tai miksikään niitä sitten kutsutaankaan ja patoja. Ja se on sitten pikkusen isomman luokan operaatio ja minä en varmaan ole sitä tekemässä. No se on pitkä aika ja mulla on 65 mittarissa. Eikö nyt kannattaa olla konsultissa, kun jää eläkkeelle? No niin, me ei mennä asiattomuuksiin. Muuta kysyttävää. Hei, paljonko oli muuta se savimorenin paksuus siinä tiellä, kun se näytti niin hyvin kasvaneen? Se Parikymmentä senttiä. Joo, luonto otti heti. Se on. Siis sehän oli ihan valkoisena päivänkakkara tai saunakukkaa. En käynyt tutkimassa kumpaakaan. Se on ihan uskomattoman näköinen valkoinen uoma. Mä kysyisin vielä yhden kysymyksen, mutta en sulta Kallelta tai miten paljon ja minkälaista metsää kasvoi aikanaan Kevetin se hiekka-allaan päällä, kun siellä oli metsää. Onko se? Ei hirveän korkeata, pikkasen korkeampaa kuin tämä huone ja semmoista vähän reilu ranteen paksusta. Aika Aika kiinni. Kyllä. Kyllä. Aika
tiheesti oli. Juu, tiheästi sitä oli. Hirveän isoksi se ei kasvanut. Kuinka kauan sitä oli sitä aikaa, kun se oli metsät? Kyllä mä uskon, että se on ihan Outokummun puolesta ne kylmännyt sitä puuta kasvamaan ja se on se puu, mikä sinne on sitten kasvanut ja sitten kaadettu pois. Sen mä katson sen verran, kun niitä energiapuuhakkuuta siellä tehtiin, niin 35 vuotta oli renkaita puun näissä kannoissa. Joka sitten tarkoittaa sitä, että se on luontaisesti lähtenyt se mänty kasvamaan. En tykkää kitukasvustahan se toki oli varmasti, mutta oman aikansa otti. Niin. Ilmakuosta se näytti niin metsäisestä ja meni niin kuin siihen ympäristöön. Sinnehän suunnitellaan nykyinen aurinkovoimalaitos, joka oli kaavassa myös nyt. Yes. Kiitos. Nyt ollaan kaikki esitelmät kuultu ja meille on katettu kahvi tuonne juhlatila Karpiidin, eli Martat siellä on keittänyt kahvia ja pitäisi olla jotakin makeaa ja suolasta syötävää. Siirrytään sinne ja voidaan keskustella siellä sitten lisää. Kiitos. Se oli sellainen Se on